No sitten tämä maahanmuuttoasia. Perussuomalaiset puhuvat paljon maahanmuutosta, mutta me emme puhu siitä tyhmyyttämme tai ilkeyttämme, vaan siksi, että kyseessä on miljardiluokan musta aukko Suomen julkisessa taloudessa. Ja kyseessä on myös tavallisiin suomalaisiin kohdistuva turvallisuuskysymys, kuten nämä Oulun tapahtumat ja vastaavat tapahtumat muualla Suomessa ovat osoittaneet. Maahanmuuttoasioissa me haluamme vastakkainasettelua, koska kun julkisesta rahasta puhutaan, niin asiat ovat vastakkain. Suomella ei kuulemalle varaa käyttää 200 miljoonaa euroa vuodessa siihen, että vanhusten hoivapalveluissa saataisiin hoitajamitoitus säädylliselle tasolle. Valtiovarainministeri Petteri Orpo sanoi hiljattain hyvin mielenkiintoisella tavalla, että vanhusten hyvä hoito ei sinänsä saa olla rahasta kiinni, mutta valitettavasti juuri nyt rahaa ei ole. No kuitenkin meillä on varaa käyttää se sama 220 miljoonaa euroa tänäkin vuonna maahanmuuttajien kotouttamiseen, joka pääsääntöisesti on täysin tehotonta ja hyödytöntä. Toinen esimerkki. Suomessa on vähiten poliiseja asukasta kohden kaikista EU-maista, vaikka Suomi on pinta-alaltaan kuudenneksi suurin EU-maa. Tämä tarkoittaa varsinkin kaupunkien ulkopuolella sitä, että poliisia ei saada ajoissa paikalle, ja se tarkoittaa kaikkialla Suomessa sitä, että niin sanotut vähäiset rikokset, kuten omaisuusrikokset, lievät pahoinpitelyt, jätetään yksinkertaisesti selvittämättä ja tutkimatta. Meillä ei kuulemma ole varaa käyttää 100 miljoonaa euroa vuodessa siihen, että poliisien määrä nostettaisiin edes sille tasolle, missä se oli vielä 10 vuotta sitten.